Joo, hyvää tiistaita. Onko se tiistai? Onhan se. Onko se niin, että huominen on ennen kesäkuuta? Loma alkaa. Ja tuntuu, että minä oon... Tää siivoilen tässä. Minä oon jo lomalla, koska... Eli eilen maanantaina piti tulla yksi peräkärriprojekti. Siinä olisi ollut sinne päivän viiva kahden homma. Se ei tullut. Eikä ole soittu. Ja eikä minua oikeastaan se kiinnostakaan. Että minä olen melkein iloinen, kun se ei tule. Tai ei tullut. Ja tänään se ei tuu, niin minä en sitä otakaan ihmistä. Minä opetan sitä jantteria. Niin on. Ruppee olemaan loma fiilis. Ai vitsi. Ihan huikee fiilis on. Ihan on hyvä, että pysyy housussa. Hittolainen. Siivoon nyt ihan jonkun verran. Ja... Niin, Teslan jarrusatula maksaa kai 5500 noin jotain. Ja löysin käytetyn, siis semmosen käytetyn varaosan, joka on yksi jantteri tilannut. Niin... Mut se ei oo sitä tarvinnutkaan, kun se on kerennyt hätäpäissään uuden tilata. Sain erittäin halavalla sen. Tulloo huomenna. Se on, homma on pelastettu. Joo. Nimenvaihtojutusta en vielä ihan tiedä. Minä aion soittaa sille pajamiesnimiselle naiselle ja kysyä vielä sitä, että onko se niinku pakko tavallaan toisella, kun sehän oli ihan asiallisesti esitti asia ja pyyti vaan lähinnä, että jos muuttaisin sitä nimeä. Niin. Mutta kyllä mä nyt aion kysyä sitä, että tässä sanoin, että minä en halua muuttua. Ihan oikeassa ootte, että elää muuta. Niin, en minä haluaiskaan muuttua, mutta jos se nyt niin kuin on, jos sillä on jotta perusteta sille asialle, niin kyllä kai se pitää muuttua sitten. Joo. Semmosta vaan. Thank you.
Ei ole tällä työkaluvaunulla oikein semmoista järkevää paikkaa vielä löytynyt. Toisessa iltana pieni puhki mieli, että pyhä iltana. Että jos saisin piettyä tämän sivuoven, oven se on niinku vappana. Niin missä tuo olisi sitten? On se kyllä neljä tarkalla, kun en löyä järkevää paikkaa. Syksy olisi sitten tuon, tai paras vaihtoehto, että tuon sohvan polttaisi helvettiin tuosta ja tässä olisi se vaan. Ja voisin välillä sitten kääntää sen noin päin, kun jos tuolla jotain kokkoon tai semmoista. Ja se olisi ihan hyvä, se olisi niinku yhtä lähellä tuossa, kun tässähän minä tein töitä tavallaan, niin samaa matka olisi. Mutta toisaalta tuossa taas ikkunan alla on niin valoisa paikka siinä, että... Ja sitten se, että se on seinien vaste, koska tästähän on kaikki tippumassa aina tuonne väliin. Mutta voisin siinä sellainen sermi olla. Että... Joku joskus pyyti esittelyä tuosta työkaluvaunusta. Voin minä sitä pikaisesti esitelläkin. Siis tämä on IKH tämmönen rosteriversio. Ei ollut kallis kyllä. Ihan olisiko joku 300-400 maksanut. Tyhjä vaunu siis. Ostin siksi, kun on niitä kaikkia pitkiä avaimia, mitkä ei sovi niin kuin näihin normaali työkaluun. Mulla oli se IKH sininen vaunu, mikä on hirveän hyvä. Minä oikeasti voisin mainostaa vaikka ilmaiseksi sitä, että siinä on tosi laadukkaat avaimet. Se maksaa tonnin. Se on se vaunu laadukas ja ne avaimet on laadukkaat. Tässä on niitä samoja sisuskaluja. Sitten on niinku esimerkiksi tämmösiä isoja avaimia, mitkä ei mahu pittuun tässä vuoksi. Tässä on näitä pitkiä laatikoita. Niin se on hyvä ja iso hyrsysarja mahtuu tänne. Ja täällä on näitä jämiä niistä IKH-vaunu tavaroista. Ja täälläkin on, nämä on niitä sekalaisia. Tuo on joku ihan muu meissilisarja. No tässä on sitten. Nämä on kaikki IKH vaunusta. Tämäkin Vasara. Mutta tämä on sitten tuota Wurtin meissilisarja. Tuo IKH. Tässä on kolme juttua on Wurtilta ja ne maksaa enemmän kuin tämä koko vaunu. Nämä on Wurtilta. Nuo tuos on IKH vaunusta. Ja tämä on Wurtti. Nuo kyllä oli aika kalliita. Kun ei nämä, näissä ole mitään ihmeellistä. Ei nämä ole mitenkään erikoisen hyvin. Nuokin on taas IKH. Tuolla on täyttönä kaikkia joutavia hylsyjä, että tämä ei liukus tuonne päin. Se kun just säätetään kiinni, niin se koko ajan karkkoo. Semmonen, ei mitään ihmeellistä. Tuo on tyhjiä täynnä esille. Ei se tuommoista kuoppia voi käyttää, mutta kun on kaljavarastona periaatteessa voisi käyttää. Mut kyllä kaljat pitää olla nopeammin saatavilla. Ei missä kuopissa ole varsinkaan lukkojen takana. Joo. Yksi vika on tuossa. Uskomaton vika ihan. Että kaikki pyörät on tämmösiä kiääntyviä. Niin on aivan hullu homma se. Ehdottomasti pitäisi olla kaksi kiinteitä ja kaksi kiääntyvää, että sillä nyt pystyy johonkin päin niin kuin tähteemään, että nyt on menossa tuonne nurkkaan, niin se männöi sinne nurkkaan. Mutta tuohan kerkii mennä niin kuin koko ajan minne huvittaa. Ihan niin kuin Nissan Serry ennen aikaa. Että niin kuin kaikki pyörät ohjoon. Siinä tullaan ylläreitä ja sitten tullaan semmoisia juttuja, että jos ei ole lukittu nuo, niin kuin yleensä ei koskaan ole lukittu nuo vetolaatikot, ja se meinaa karata johon niin vähän, niin sinä otat hyvin voimalla vastaan sitten, että äläpä mää sinne. Ja varsinkin jos on niin kuin nyt vaikka lähellä tuota kaivoa, niin se on vähän kallellaan noin, niin nuo kun aakii yhtä aikaa nuo sanotaan vaikka kolme tai neljä noista vetolaatikosta, niin se kuottuu koko paska. Sitten on hienoa. Ei ole nimittäin kuottunut kertaakaan, mutta on ollut lähellä. Ja sammoa kaatumataatia oli siinä sinisessäkin versiossa, mutta se oli sentään hallittavissa, kun siinä ei kaikki pyörät kääntynyt minun muistaakseni. Semmoista tarinaa siitä asiasta. Nyt pitää sorvintakkoon nuo lastut
laatikot vielä kippailla tuohon. Ja minä nyt siivoo sen tarkemmin vielä tässä vaiheessa. Että minä varmaan sitten lomalla, kun saan inspiraatio, niin siivoo vähän hurjemmin. Näin. Lomarahat ja palkallinen vappa ja lomalta paluurahathan ne ei kuulu mulle tai meille yrittäjille sille mennä selkänahasta. Mutta ei se. Eihän sitä lomalla ole pakko tuhlata hirveästi. Mutta yksi asiakas valas hyvin, että kyllähän sä lomalta paluurahat suot. Mä että ai miten niin? Mistä? Sä, että kun loma loppuu, niin tyhjät kaljatölkit kaappaan. Niin mulla on tili sitä kautta. Kyllä. Pitäähän se kansi olla romupentissä. Ei oo kahja jalossa eikä naapurivarasta romuja multa. Tänä iltana pitäis kyllä lähteä virveilemään. Näyttää ihan siltä. Vaan herkkii illalla tuulemasta. Ja kyllähän se yleensä herkkii. Tai jos ei tänä iltana, niin huomenna aamuna aikaisin. Silleen kun ois sitten 5:ltä, ois järvellä. Se olisi varmaan ihan hyvä aika. Joo. Nyt sinne kahville vasta. Niin joo. En minä vielä kerran äsken. Voisi kyllä vähän pestä tuota lattiaakin. Kunhan käyn siellä kahvilla oikeesti ensin. Niin. Pitää pestä tuota ikonia. Vanhin velipoika kun kiilottelin ennen aikaa vähän aatoja aina. Niin. Ei sille mitään ihmeellisiä aatoja ollut, mutta kuitenkin niissä piti niistä hyvää huolta. Isä vittuili, että kyllä sitä tuota ikonia pitää hangata. Perkele. Minä nyt pesen tätä aikaa tässä. Yllättäen. Ulkona huhteli enimmät hiekat jo. Nyt pesen tässä kunnolla ja jätän sitten valumaan ja kuivamaan. Niin syönnin jälkeen tuossa on vähän lohta uunissa ja uusia potaattia kiehumassa. Niin tällä. Keräämisessä jutulla tällä minä käsittelen. Mä tykkään tästä hirveästi. Niin, sähköautoilu kyllä lisääntyy, yleistyy hirveätä vauhtia, että Kinahmissakin on jo 2 sähköautoa nyt jo. Just äsken meni ihan uusi Audi tuosta naapuriin. Onnea naapuri. No en minä nyt tyrkytä enkä änkytä, että pitäisi olla sähköauto, mutta sanoin pahan vaan. Joo. Semmonen on tiistai. Ei oo töitä eikä tarvi ollakaan.
mikähän tahra tuolla. No lähti se sekin. Nyt semmonen 3 minuuttia on mennyt. Kerkisin tätä no konepeliä. Konepeli. Mikä tämä on? Konepeliä, peliä. Näitä yläasioita, niinku vyötäröiden ja levitelle. Ei saa liikoo kuivua, minä kyllä tiedän haittauksia, miten se nyt sitten haittaa. Tämä on niin helppo aine ollut, että aina onnistuu. Joo. Kromiin osat ja valot ja kaikki odelle. Sulla oli joksi. Nyt on hinkattu. No vanteita ei oo hinkattu, ei kunnolla pesty. Paskaatuu tuolla hiekkatiellä heti. Vaan nyt pestiin nuo emäntäkilkaverina, niin nuo oven pielet ja karmit ja nämä. Niitä ei oo varmaan ikinä. Ja no on ne joskus pesty, mutta onhan siellä ihan kauhean miara. Joka ei ole kuitenkaan kovin tiukassa, että se, jos se muolipinta siellä silleen kulunut, niin se yllättävän hyvin irtoaa. Kyllä. Ikävän paljon löytyy vikoja, kun rupeaa tuolle hinkkaamaan, vaikka ei niin kuin mukaan ole mitään, niin sitten kuitenkin löytyy jotain koloja ja nuarmuja ja. Ei pitäisi sitten kuitenkaan lopuksi hinkata.